Meillä on enskari tulossa nyt maanantaina. Kello 19.30 kameraa tässä. Me ollaan tehty tämmönen uusi biisi kuin Circulating Mouthpiece. Ja se lähti siitä, että uusinta ensemble, joka on Eliaksen kanssa lavalla maanantaina, niin ne tilasi multa kappaleen. Ja sitten kun mä rupesin sitä työstää sitä biisiä mielessäni, niin mulle kävi ilmi, että siinä olisi potentiaali liekikieliselle ilmaisulle, niin että se olisi niin kuin tanssibiisi, niin mä soitin Eliakselle. Ja me keskusteltiin ja sitten keskustelun lopussa niin kuin Elias oli mukana. Ja joulukuussa me sitten aloitettiin niin kuin alusta, että me puhuttiin, keskusteltiin ja tehtiin semmoinen prosessi, jossa me synnytettiin niin kuin yhteisiä ajatuksia siitä, että mikä meitä kiinnostaa. Niin kuin. Ja haluttiin pitää koreografiaa ja musiikki niin kuin tasavertaisina ja myös luomisvaiheessa tehdä niitä rinnakkain. Ja sitten me pyydettiin Linda Martikainen, koreografi, mukaan tähän kolmanneksi. Nyt me ollaan tehty tätä aika lailla niin kuin yhdessä, limittäin, lomittain. Kyllä, heitelty ajatuksia. Sitten on ollut tosi, se musiikkikin, joka valmistui kuitenkin jo kuukausi sitten, on ollut tosi joustava muodoltaan, että se on... Et sitä on muokattu tässä kuukauden aikana, kun koreografia on selkiintynyt ja teemat on selkiintynyt. Me ollaan puhuttu paljon ajasta. Se on ajan kokemisesta, mikä on aika eri. Me ollaan todettu, että se on aika eri musiikkikentällä ja tanssikentällä. Ja sitten me ollaan puhuttu hauraudesta ja siitä, miten se voi tuoda esille. Ja, niin, tulkaapa katsoa. Tervetuloa. Kuuntele. Woo!